Jos kirjolohta meinaa Vantaanjoesta havitella, niin kannattaa kalastus keskittää tämmöisiin vähän rauhallisempiin paikkoihin. Tässä on esimerkiksi tämmöistä hyvää nivaa, rauhallista virtaa. Kirjolohi on harvemmin siellä ihan kaikista kovimmassa koskessa. Mutta niistä kovistakin koskista löytyy semmoisia kiviä, minkä taustoilla on erilaisia akanvirtoja, niin niissä kyllä kirjolohi viihtyy. Vantaanjoessa kirjolohelle semmoisia tosi hyviä suvantoalueita on esimerkiksi Nukarinkoskella, aivan loistava paikka. Sitten tässä Vantaankoskella on iso suvanto, ihan varma kirjolohipaikka. Ja sitten vanhan kaupungin kosken suvanto on tietysti myös loistava kirjolohen esiintymispaikka. Sitten jos Vantaanjoesta meinaa tavoitella merestä noussutta taimenta, niin silloin kalastus kannattaa keskittää tommosiin kovavirtaisiin paikkoihin. Ja oikeastaan semmoisena perussääntönä on, että jos siellä on kiviä, niin niiden lähistöllä voi missä tahansa sekä edessä että takana tai sivulla olla taimenia. Taimen vaatii myös vähän syvyyttä, että jos sattuu tietämään, että missä kohtaa on kuoppa tai monttu, niin siellä saattaa meritaimen olla. Lohikalathan ei ole ainoita, mitä Vantaanjoella kannattaa kalastaa. Esimerkiksi täällä on loistavia haukia ja ahvenpaikkoja. Ja silloin kannattaa kalastaminen keskittää joko niihin edellä mainittuihin suvantoalueisiin, mistä kirjolohtakin voi saada, tai sitten näiden koskien välissä on niitä ihan rauhallisia paikkoja, rauhallisia pitkiä suvantoja, jossa on jopa seisovaa vettä. Et ne on kyllä loistavia hauen ja ahvenen paikkoja. Ja siellä on myös isoja joukossa, että kannattaa pitää vavasta kunnolla kiinni. Vantaanjoessahan on myös aika monipuolinen särkikalakanta. Et virveli- ja perhokalastajalle voisi mainita turvan ja toutaimen. Niitä löytää myös näistä koskialueista. Ja sitten jos haluaa lähteä vaikkapa perheen kanssa ongelle, niin kannattaa suunnata noille ihan rauhallisille alueille, missä vesi on jopa seisovaa. Sieltä voi sitten tavoittaa lahnaa, särkeä, pasuria, sorvaa. Ja se pitää myös muistaa, että näillä koskialueillahan ei saa missään tapauksessa onkia, että se on ihan yksiselitteisesti kielletty. Sieltä tuli saalista. Simpukka.